onko siinä pinkkeille? Ei kyllä siellä ainakaan ole. Ei ole siellä. Mut hetkinen. Hetkinen. 60 sentin panoksella. No niin. Sieltähän ne tuplapinkit tärähti. Ei oo saldoa hirveesti. 10 oli jäljellä. Justiisa. Tämmönen kun tärähtäis vitosen laukulla, niin se olisi 7,5 tonnia. 10 panoksella olisi 15 000 euroa. 20 laukulla 30 tonnia. Mut kyllä mä nyt otan tällä 60 sentin panoksellakin tämmösen vastaan. Aikaisemmin tänä päivänä otin jo nimittäin 450 euroa. Joo. Jatketaan paharjoituksia. Nostin 900 poikkeen. Jätin tonne tuon 40 vähän päälle mitä jäi, niin vielä euron panoksella antokarkan. Ja sieltä vielä. Herkkua lisää. On tää aivan sick. Siis... Mitä täällä tapahtuu, voisikin joku kertoa? Tarkat tuuni on näköjään vähän niinku liekeissä.